Tiedättekö, mikä päivä tänään on? Tänään on ensinnäkin Suomen itsenäisyyspäivä ja tänään on myös flirttistoripäivä, jota kaikki ovat odottaneet kuin kuuta nousevaa. Ja tänään se tapahtuu, kun joulukin on tullut ja talvi on tullut ja on kylmä ja kaikkea ja me päästään pelaamaan taas jälleen. En tiedä, onko siitä joku kuukausi jo viime jaksosta, mutta niin se johtuu siitä, koska minulla on ollut töitä, siis minä käyn niin oikeassa töissä, voitteko kuvitella. Niin sitten ei ole aikaa pelata ja tehdä tämmöisiä juttuja, sitten kun on muitakin juttuja ja on niin paljon juttuja, mä haluaisin niin paljon tehdä näitä videoita, mut kun se ei koskaan onnistu. Joten, jota pistetekin on tullut 827 ja uusi jakso on tullut, jonka nimi on Salainen elämä, onnellinen elämä. Joo, oletko tehnyt tarpeeksi, otaksesi Lysanderia? Olen. Elämä jatkuu koulussa. Kuvataiteen tunti, äänien käytävällä ja ilta kaveristen kesken. Eli tämä näyttää siltä, että tästä tulee erittäin hauskaa. Joten tämä tarkoittaa nyt sitä, että nyt pitäisi taas alkaa tulla säännöllisemmin videoita, kun nyt on ollut silleen pari videota kuukaudessa ja se ei ole yhtään esteettistä, mutta nyt jatketaan. Flirttistoria talven ihmemassa ja muiden hienojen videoiden parissa. Mä nyt kuitenkin käytän noita kaikkia pisteitä tällä kertaa, että niitä videoita kyllä sitten tulee. No kuin todella sikeästi. Kiva. Päivä sairaalassa vei kaikki voimani. No voi että. Herään melko myöhään ja hyvin levänneenä. No se on hyvä juttu. Parempi mennä syömään aamupalaa ja aloittaa päiväni kerrankin rauhallisesti. Salota, tai no en mä nyt tiedä aloittaako se aina rauhallisesti. Mutta meidän pitää mennä syömään. Huomata kultaseni. Huomata äiti. Minulla sinulle hyviä uutisia. Ai. Jos se ei ole joku hieno juttu, niin mä en halua tietää. Olemme päättäneet jäsenesi kanssa, että arrestisi on ohi. Ujee. Se on kestänyt tarpeeksi kauan ja luulen, että ymmärrät, miksi päätimme estää sinua menemästä ulos. To be honest, I don't fucking care. Niinku, kiva, kiitti ja moi. Ja sinulla on oikeus rentoutua hieman kaiken sen jälkeen, mitä olet joutunut kokemaan viime aikoina. Sattui vaan sopivasti jotain hyvää tästäkin Lysanderin onnettomuudesta. Hienoa, kiitos äiti. Ja tiedä, että olemme kyllä tietoisia, että on normaalia deittailla poikia sinun iässäsi. Joo, minulla on ehkä hieman enemmän sujut asian kanssa, mutta no älä. Kyllä sinun isi tottuu vielä ajatukseen. Ja minä olen täällä puhumassa hänelle järkeä tarvittaessa. Käyttäydyssä ne kuitenkin vastuullisen naisen tavoin. I'm a girl. Niin mekin teemme oman omassa osamme. Juh, ymmärsin, en mene ulos salaa. Esimerkiksi juh, syön aamupala äitini kanssa tyytyväisenä keskustelustamme. Jee, tämä lähtee hyvin käyntiin. Suomen itsenäisyyspäivä on erittäin puolellamme tänään. Mutta koska kaikki menee nyt hyvin, niin kaikki menee vähän perästä myöhemmin. Olisi mukavaa mennä taas kävelylle juhlistamaan palautunutta vapauttani ja saada jotain muuta ajateltavaa. Miss aio Lysanderista. Tänään on sunnuntai. Oo, jotain kapatut kiinni. Sääli. Ei nyt kaikki varmaan ole kiinni, mutta haluaisin varsinkin viettää aikaa Kenttinin kanssa. Niin joo, semmonenkin meillä oli. Tiedän, että mietin asiaa aivan liikaa, mutta en halua vaikuttaa liian takertuvaiselta. Boy, jos sä oot suhteessa, niin eikö se ole ihan normaalia olla takertuvainen? Takerutuvainen. Emme kuitenkaan saaneet eilen viettää kunnolla aikaa yhdessä. No ei kai, kun me oltiin jossain sairaalassa. Halo. Voin ainakin ehdottaa asiaa ja katsoa, mitä hän vastaa. Tekstataan hänelle meidän Imaginary-puhelimella. Minä takaisin huoneeseen soittaakseni hänelle. Miksi sä soitat? Hei, jos sä haluat olla minä, niin sä et voi soittaa ihmisille, sä tekstaat niille. Hän suostuu hieman yllättyneenä tapaamaan minut. Miksi meillä ei ollut mitään keskustelua? No ihan hyvä kai. Ehdotuksen ehkä hieman ristiriidassa suhteen salassa pitämisen kanssa. Se loppu nyt. Emme voi kuitenkaan jatkaa näin ikuisesti. Niinpä. Uusittava tapa poikaystäväsi kaupungilla. Haluaisin vain tietää, mikä on kaupungilla. Tuolla vai täällä vai missä. Ehkä putiikella mä uskoisin. No ei se ollutkaan sitten niin. Puistossa? Haluukaan tavata puistossa? No ei halua. Ei vittu. En mä tiedä mihin haluan me mennä. Ai hei, Anne. No hei, Iris, mitä kuuluu? Sinua minä en etsinyt, mutta täällä sinä nyt olet. Ihan hyvää. Ja kävitkö lopulta katsomassa Lysanderia nyökkään? Miten hän voi? Hän paranee vammoistaan, mutta on jotain vakavampaa. Ai mitä? Kerron Iriksen Lysanderin tilanteesta menemättä liellisiin yksityiskohtiin. Spill the tea. Voi raukkaa. Kuinka kamala? No onhan se. Emme voi tehdä mitään auttaaksemme häntä. No, sä voit mennä kattoo sitä ja olla silleen, I'm rooting for you, we will all rooting for you. I was rooting for you, we were all rooting for you. Voimme aina yrittää jutella hänen kanssaan menneisyydessä, ehkä se lopulta auttaa. Ai niin, se menetti muistinsa, niin oli semmonen juttu. Näytä sille kuvia Instagramista jotain. Tähän mennessä se ei ole kuitenkaan vaikuttanut häneen mitenkään. No se ei ole semmoinen juttu, että se tapahtuu noin vain, se on semmoinen erittäin
epätasainen lauta, jos ymmärrätte minua. Aion mennä katsomaan häntä ensi viikolla, toivottavasti hän muistaa minut. Iiris on aina niin mukava kaikkia kohtaan. That's Iiris, that's so Iiris. Se ei varmasti ole aina hänen edukseen. No ei. Olet todella mahtava Iiris, olen varma, että lysäntöri tulee arvostamaan vierailuasi. Mikä sut pistää olemaan? No kiltti kaikkia kohtaan. Sano enää mitään. Me sanotaan A, koska me ollaan kivoja ja tuo juttu nousi, joten me ollaan kivoja. Ja hän pitää meistä, joten kaikki voittaa. Kiitos, Juonikin toivon niin. Okei, okay, bye. Kenttin tulee varmasti pian. No häntä onkin odotettu. Andem, se ei ole Kenttin. No se oli Kenttin. Anteeksi, oli myöhässä, vein Cookien takaisin kotiin. Bitch! Sä teit mitä? Oisit tuonut sen tänne? Ajattelin tuoda sen mukaan, mutta se teki mitä sattuu. Mikä on mitä sattuu? Ampuksi jonkun snipulla tai jotain? Okei, okay, okei, okay. Too soon, too soon, too soon. Minun on koulutettava sitä paremmin. Harmi, olisin nähnyt nähdä pikkuisen. Olisin halunnut nähdä sen pienen eläimen, koska se on pieni eläin ja se on söpö, koska pienet eläimet on aina söpöi. Ensi kerralla, jos se on kiltisti. Mua ei kiinnosta, onko se kiltisti vai huonosti, mä haluan silti nähdä se. Ihan kuin puhuisit pikkuvelistäsi. Ha. Älä sano noin, minusta tuntuu, kun olisin vanha äijä piskinsä kanssa. Okei, okay, mut okei. Okay. Olet aivan liian sulainen vanhaksi äijäksi. Hän on daddy, haha, kiitos. Nousen varpailleni sulleläkseni häntä. Siis toi on niin tyhmää. Nousen varpailleni. Okei, ei nyt niinku mitään shamingia niille, jotka on silleen lyhyitä, mut tässä tilanteessa mä kringaan. Hän vastaa suudelmaani intohimoisesti. Nyt joku ämpärä tulee tuolta puskasta silleen. Raps, raps. Seiskalle viesti. Silleen, ketä nää jonnet on. Minusta tuntuu, kun hän suutelisi minua joka kerta, kun se olisi viimeinen kerta. Se tekee siitä niin paljon intensiivisempää. Me ollaan jossain jännässä sarjassa, missä kuolee ihmisiä niin paljon, että meidän pitää pelätä henkimme puolesta. Hän ottaa kiinni kädestäni ja päätämme lähteä kävelemään hieman. Pelkään edelleen, että törmään johonkuun, mutta nautin yhdessäolosta liikaa valikseni pelata tätä hetkeä. Uusi tehtävä, nauti kävelystä. Okei. Tekee todella hyvää kerrankin olla ilman aikataulua. Ja vain olla hänen kanssaan. Selitin isälleni, mitä tein meilen. Ai, ja mitä hän sanoi. Hän sanoi. Hän on ylpeä minusta. Kuinka hienoa! Ilmeisesti välineet ovat helpottuneet. Onneksi. Jos olisin ollut sotilaskoulussa turhan takia, en olisi tuntenut oloani kovin hyväksi. Oliko siellä jonkun syyn takiakin? Luulin, että olit tyytyväinen olleesi sinulta koulussa. Et olisi joka tapauksessa ollut siellä turhan takia. Katsonut, kuinka paljon olet kehittynyt. Et oikeastaan koskaan kertoit minulle, millaista siellä oli. Mä en tiedä, mitä mä haluan sanoa. Mä haluan sanoa viimeisen, koska mä haluan kuulla, millaista siellä oli. Mutta mikä näistä vastauksista poikii meille eniten? Parasta paskaa. No kysytään häneltä, millaista siellä oli. Se oli kovin mielenkiintoista, mitä mä kysyin sulta, joten vasta ihan sama, onko vai ei. Se kiinnostaa minua. Sinä. Sinä olet minun poikaistani. On normaalia, että haluan tietää lisää menneisyydestäsi. Eikö? Se ei ole yhtään normaalia, Anne. Kuinka voit sanoa noin? Tietenkin se on normaalia, voin kertoa sinulle. No kerro, tai tämä. Sitten mä haluan tietää koskaan. It's either now or never. Ai okei. Hän saa kuuluisan uteliaisuuteni herätettyä. Tästä voisi kirjoittaa vaikka 8 kirjaa. Ja jatkamme kävelyä. No jatketaan. Alkaa olla hieman kuuma. Vai niin? Tule vien sinut juomaan jotain kahvilaa. Me just mentiin sen ohi, miksi sä et voinut sanoa sitä, kun me oltiin siinä. Olepa kiltti, mutta tänään on sunnuntai. Tänään ei voi juoda yhtään mitään. Tiesithän sen. Arg, aivan olenpa typerä, se on tietenkin kiinni. Ainut tapa on mennä käymään kotona, se ei ole kovin kaukana. No, tuossahan menee joki. Se on erittäin puhtalta. Älä huolehdi, keksimme kyllä keinon. Ajattelin, että voisimme mennä käymään meillä, mutta äitini on paikalla. Bitch, let's go. Haittaako se? Hän ainakin vaikuttaa rannomalta kuin isäsi. Tai siis, en tarkoita siis pahalla minä vain. Älä huolehdi, en voi syyttää sinua sen jälkeen, mitä hän puhui sinulle. Miten hän puhui sinulle? Minä en muista, miten hän puhui hänelle, joten olemme Pimennossa. Olemme Dolores Pimento. Minä menen käymään kotona. Äiti on tarkoitus mennä käymään siskonsa luona tänään, joten on mahdollista, että saamme olla rauhassa. Häiritsikö sinua odottaa hieman kauemmin? Vittu, tämä on naurettavaa. Ei lainkaan, kiitos. Tulen pian takaisin. Varmistettekin tänne kotona. Hienoa, että siltä ettei täällä ole ketään. Aion kuitenkin varmistaa yläkerran varmuuden vuoksi. And then they're having sex. Yläkerrassakään ei ole ketään, tämä on melkein liian hyvä ollakseen totta. Minua kuitenkin pelottaa, että vanhempani tulevat kotiin, tehdä voin ottaa vesipullon mukaan ja mennä takaisin ulos. Tänne kuitenkin soittaa äidilleen, tädilleni varmistakseen etin, jos siellä toista se ei vaikuta epäilyttävältä. Onni on siis ilmeisesti puolellani. Oh my god, mitä tää haluaa, että mä teen? Se kuitenkin sanoi, että on normaalia niin kuin tapailla. Joten olisiko se niin paha, että
että se olisi tuolla. En sit tiedä. Toi soittaminen nyt olisi aika tyhmää. Mutta toisaalta mitä haittaa siitä ehkä olis. Ja sit toi se nyt on vaan tollaista paskaa. Et niinku en mä nyt voi tota ottaa, että kyllä mä mieluummin soitan, koska ei tuskin siitä nyt mitään tapahtuu. Tai sit mun pitää mennä vaan ulos ja... En mä tiedä! Mutta olisiko se niin paha, jos mä aiheuttaisin vähän niinku... No soitetaan sille, koska mä haluan, että se tulee meille. Ja niin pitää oppia niinku normalisoitumaan kenttien kanssa, joten mä soitan. Koska se on ainoa, mistä voisi tapahtua jotain, paitsi myös toi, että... Niinku... Mikä se on, en mä tiedä. Et ei tapahdu mitään. Kato, siinä on puhelin. Hallo? Hei, täti Anne täällä. Hei, kultasi, mitä kuuluu? Ihan hyvä, hei, onko äitini siellä? Juu, on, hän juuri saapui, haluatko puhua hänen kanssaan? Ai en, halusin vain tietää. Odota, älä vielä lopeta puhelua. Okei, täti, mä voin miettiä, mitä mä haluan sanoa. Hetken ei kuullut mitään, ja sitten äitini oli puhelimessa. Anne, onko kaikki hyvin? Juu, on, minä vain. I miss you, mom. Where are the sausage? Etsin mehutiivis, että haluaisin juoda jotain raikasta. Muistatko, mihin laitoit sen? Ai, anteeksi, kultaseni, käytin sen loppuun eilen. Fuck you, mom! You never think about me! Lupaamme, että ostamme sitä ensi kerralla. Älä huolehdi, se oli niin vakavaa. Juon siis vain appelsiinimehua. Vain appelsiinimehua. De parasta shiddii, mitä tästä maasta löytyy. Okei, no nähdään pian. Enää jo jäädä akat haluaa kovin pitkäksi aikaa. Ai, okei, nähdään pian. On siis kirjoitettu, jos on aikoo tulla pian takaisin. Jotta me voidaan juua, perkele, mennä takaisin poikaystäväsi luo. No mihin hän on mennyt? Tuolla hän on. Miksi se meni jonnekin ihan helvetin kauas? Onks kentti ihan kunnossa? Okei, oliks toi hieman kauempana kuin hieman kauempana? Voinko mennä? Juu, mutta meidän on kirjeitettävä. En tiedä kuinka paljon aikaa meillä on. Oi jumala, otetaan tyhmää. Olen todella iloinen, että kutsut minut. En uskonut, että tulisin palaamaan sinne joskus. Niin, koska sä varmaan olisitkin ollut siellä poissa ikuisuuden. Niin. Tosin olen niin hieman vaivaantuneeksi. En voi uskoa, että olen tässä tilanteessa hänen kanssaan. Hän ottaa minua kädestä kiinni ja katsoo minua syvälle silmiin. Olen kissa. Sitten hän suutelee minua hellästi. Ilmeisesti hän on tyytyväinen. Sydäntäni lämmittää nähdä hänet tuollaisena. Aa. Vie poikaystävässä kotiisi. Ei jumalauta. Olen aika hermostunut. Onko kaikki hyvin? Käyttäydyt ohdosti. Ei kaikki hyvin. Menen hakemaan meille vettä. Vaikka appelsiinimehuakin olisi, mutta juodaan sitten vettä. Tulisin nyt oikeastaan keittiöstä näin kenttinen tutkimassa olohuonetta uteliaana. Stay away from my things! Mitä sinä teet? Minä olen vain nosy, tiedäthän sen. Katso, millaista sinun kotonasi on. Pidän siitä, että voin visualisoida, missä asut. Älä sano mitään, minä tiedän, se kuulostaa omituiselta. Ei todellakaan, koska mä tiedän, millaista toi on, aina kun mä oon jossain jonkun luona, niin mun on pakko mennä silleen... tutkimaan kaikki kaapit ja komerot ja salaiset reitit ja tappoaseet, että mä voin... Koska mä vaan nousi. Ei ymmärrä, mitä tarkoitat. Ja nyt on silleen, sä ymmärräs mua niin hyvin. Minusta olisi mukava nähdä, missä sinä asut. True, voit tulla käymään joku päivä. Mennään heti. Se olisi nillit. Mutta minun on ensin kerrottava sinusta vanhemmilleni. Eikö me voida olla vaan friends? Ensin, vai pitääkö sinua oikeastaan olla silleen, äiti ja isä, minä olen hetero, ja ne on silleen, how dare you be? Tai siis he tietävät kyllä, kuka olet, mutta he eivät vielä tiedä, että olemme yhdessä. Älä huolehdi, emme ole vielä ihan siinä vaiheessa. Että me ollaan yhdessä vai sitten, että meidän pitäisi kertoa? Ehkä ei meidän kuitenkaan pitäisi jäädä tänne, äitin sanoi, että hän tulee pian takaisin. Okei. Se oli keskustelu. Vietän vielä hieman aikaa ulkona. En tiedä teistä, mutta... Kaipaan edelleen vanhaa kenttiä ja olen sentään niin kuin normalisoitunut tohon, että kentti näyttää nykyään tolta. Mut siis... Minä kaipaan vanhaa kenttiä, miksi mä menin tänne? Mä en tiedä. Mutta haluaisin vain vanhaan kenttiin takaisin. Mä en oikeesti ymmärrä, miten ne ajatteli, kun ne teki tälleen. Voidaanko me nyt oikeesti päätyä johonkin? Tunnen olen kevyemmäksi nyt, kun olemme ulkona. Mitenköhän tulisi toimeen isäni kanssa? Mä haastaisin sen johonkin oluen juontikisaan ja peittoisin sen silleen. Varmasti todella hyvin sen perustaan, mitä tiedän, ei minulle kiire kohdata häntä. Varmankin aika huonosti hän pelottaa minua. Varmasti todella hyvin! Vaikutat varmalta asiasta. No bitch, minä oon. Vaikkei voi sanoa, että isäni vaikuttaisi erityisen mukavalta. Se on totta, mutta sanoit minulle joskus, että hän ei ole niin jyrkkä kuin miltä vaikuttaa. Niin sinä sanoit. En muista, mutta... Receipts on olemassa. Sanotaan vaikka niin, että on vaikea tehdä vaikutus häneen. Sä olit tota mieltä ennen kuin hän, ei kun mitä. Se oli ennen kuin hän tapasi minut.
Siis mitä nyt? Haluatko sä, että me edelleen kävellään? Vai mitä sä haluat, mä teen? Mitä hän täällä tekee? Herran Jumala, hän katsoo meitä epäilevästi. Näytätekö hyvästä säästä? Mitä se sinulle kuuluu? Kysymys, merkki. Älä skitsoo. Rauhoitu vähän, same. Sotilaskoulu ei selvästikään tehnyt susta kovin sivistynyttä päinvastoin. Kentti näyttää siltä, että räjähtää kohta. Hän on erittäin triggeroitava poika. Anna olla Kentin, ei kannata. Charlotte lähtee sanomatta enää sen enempää, mutta ei ennen kuin katsoo meitä molempia halveksivasti. Mä otan tuon mun kissan ja mä panen sen hyökkäämään tuota horoa kohti. Päätimme hyvästellä toisemme odottamattoman kohtaamisen jälkeen. En halua, että hän kertoo koko koululle nähneensä meidät yhdessä. Voitteko te vaikka rauhoittua, ei se on niin big deal. Charlotte ei varmasti pitää asiaa itsellään, mutta turha odottaa, että koko kaupunki näkee meidät. No, me ollaan täällä koko kaupungin nähtäville, että... Mitä olet tuot? Mennä takaisin kotiin. No perse, mä menin väärään suuntaan. Mitä mä täällä teen? Oho. Piti mennä tänne. Käytiin loput päivästä oleskelemaan makuuhuoneessani. Ja tein siellä juttuja ihan vain Kentin mielessäni. Teki hyvää hieman tulla tuo ulkona eilisen jälkeen. Charlotte yllätti mielet, mutta se ei ole niin vakavaa. Hän voi sanoa mitä haluaa, hän ei kuitenkaan nähnyt mitään erikoista. Seuraavana päivänä herään hyvällä tuulella. Viime kerrasta olikin aikaa. Se oli eilen. Uusi viikko alkaa ja uskon, että se tulee parempi kuin edeltävästä. No niin. Mene kouluun. Hei! Hei Priya! Miten viikonloppusi meni? Siis helkkari hyvin. Ensimmäinen kävin katsoin Lysenteriin ja sitten mä olin Kentin kanssa ja me oltiin ihan lovidovidovi. Siis se saisi hyviä ja vähemmän hyviä asioita. Priya nyökkää ymmärtävästi. Hän ei varmasti uskalla enää kysyä kysymyksiä. Jos kerron sinulle vähemmän hyvät uutiset, pidätkö ne itselläsi? En usko, että kyseessä on mikään valtiosalaisuus, mutta en halua olla se, joka levittää asioita. Joten pidä turpa kiinni. Vielä pari viikkoa sitten olisin uskonut, että olisin voinut puhua Priyan kanssa näin suoraan. Kerroin Lysanderin muistin menetyksestä. Hän jähmettyi paikalle ällistyneen. Kuinka kamalaa, tämä on kuin salkkareista. Älä heti ajattele pahinta. Olen varma, että hänen muistinsa tulee palautumaan. Anteeksi, minä vain. Ehtinin salkkareita. Siellä tapahtuu niin paljon muistimenetyksiä. Muistimenetys on yksi niistä asioista, jotka pelottavat minua eniten. Oi ei. Muistot muokkaavat ihmisiä ja tekevät meistä sen, mitä me olemme. Se on erittäin totta. Tiedän myös erään, jolla on Alzheimerin tauti. On todella surullista nähdä hänen kärsivän. Voin kuvitella. Onko se joku sinun äiti, isä, joku tuommoinen? Anteeksi tunnelman pilaamisesta. Älä pyytele anteeksi, me voidaan puhua vain iloisista asioista. Damn fucking true! Niin, no se ei tosiaan ole kovin lohduttavaa. Bitch. Niin, tätä enemminkin tilaisuina oppia tuntemaan sinut paremmin. Ja se on niin hyviä vastauksia, kun mä valitsen. Tää pelikin haluat, mä valitsen molemmat. Mun mielestä toi C vaikuttaa Priyaan enemmän positiivisemmin, että otetaan se. Yes! Olen iloinen, että otat asian noin. Woo! Mä oon kerrankin mestari. No mennään, pian alkaa ensimmäinen tuntimme herrassa Viinin kanssa. Ai niin, olin jo unohtanut. Siis se on se Australian guy. Viikko alkaa hyvin. Olen varma, että tunnista tulee mielenkiintoinen. Sitten se onkin ihan bitch. Menen ensimmäiselle Patrikin pitämälle tunnille, joka on Missälie. Missälie. Kim possible. Miksi olet täällä yksin kirjojasi kanssa? Luen kokeeseen, jonka näet hänellä pitää minulle tuntien jälkeen. Nyt on siis tosi kyseessä. Jep. Kyseessä on vähän kuin loppukoe. Näet hänellä sanoa, että jos pärjään tässä kokeessa, pärjään itse opiskeluissanikin. Mahtavaa. Hän vaikuttaa hyvältä opettajalta. No, hän on aika hyvää joo. Uskomatonta, mutta totta. Heidän välinsä ovat muuttuneet. Nyt niistä tulee pariskunta. Nyt meidän on kiirittävä työtä. Me myöhästymme vielä. Eikä myöhästytä. Eikä siellä ole mitään väliä, vaikka myöhästyisimmekin. Anteeksi, minä kuljen tästä. Et todellakaan kulje. Ja onko tämä hissi vai mikä tämä on? Mutta se on erittäin hieno, tähän on tullut lisää tilaa. Köpysin kirehtii ohitsenne. Bye, bitch. Priya mulkaisee häntä ärsyntyneenä. Me kaikki teemme niin. Mihin tämä vie? Koulun kirjasto. Missä se pitää sen tuntinsa? Hei, kuvataan teidän luokka. Täällä on uusi luokka. Meidit! Seuraa. Tää on ihan sairaan pähemestä. Odotimme enää vain teitä. No, rojaltia pitääkin vähän odottaa. Kaikki mut ovat tosiaan jo istuneet luokkasaliin. Kentiin! Anteeksi, että olen myöhässä. Minä en ole pahoillani. Ei se mitään. Kuten näette, vapaata paikkoja ei ole enää monta. No voihan paska. Priya voit istua Kimin kanssa tuonne. No, Andrea Kaupusin te voit istua tuot tähän. Excuse me, ei fucking käy. Kukaan ei uskalla sanoa hänelle vastaan, mutta minulla olisi kyllä ollut muutama vastalause. Ja muutama tarkoitan yhtä, nyt hän kattoo silleen, bitch, what did you say? Minä osaan lukea mieli.
Kapusinin vieressä kuvataan teidän tunnella. Mikä tuuri? Älkää näyttäkö noin musertuneelta? No aivan varmasti näytän. Kuvataiteen tunnella ei ole tarkoitus kangistella tällaista mahdollisuuden vuorovaikutukselle ja liikkeelle. Tarkoitus ei ole pistää teitä vain istumaan paikallanne, vilkaisen Kapusiniin. Hän on erittäin vihainen, koska hän on tyhmä. Noni. Ihan ensimmäiseksi haluan kertoa teille, että olen todella iloinen saada sinne työskennellä teidän kanssanne. Taidepäivän aikana tehdyt taidetöykset olivat todella lupaavia, joten en epäile yhtään, että tulette edistymään nopeasti. Hymy nousee kasvoilleni. Delaneyn jälkeen on mukava saada tällainen opettaja. Jos meidän on istua vierekkäin tällä kurssilla, parempi yrittää break the ice. En arvosta Kapusinia paljon, mutta ehkä voin yrittää hieman enemmän. Ei tarvitse. Tämän päivän tunnilla käsittelemme värejä. Minä olen opiskellut niistä kaiken. Hei, me tiedämme kyllä mitä värit ovat. You stupid bitch. Se, että sinä osaat yhdistää, että punainen on tuo väri ja sininen on tuo väri, ei riitä. Kuule, kun ne värit on paljon syvempiä juttuja kuin vaan, että miltä ne näyttää. Stupid hag. Haluaisitko pitää tunnin minun puolestani, Amber? Näyttäen erittäin koppavalta, Amber tyytyy vain pudistamaan päätään. Täydellistä. Nippa. Mikä ne ikinä tunne vaikuttavan häneen? En tiedä, miten hän sen tekee. Se on vaan niin cool guy. Se on cool guy. Jatketaan. Aivan aluksi on tiedettävä päävärit joista. Nämä hänen ystävänsä jatkavat juttelua luokan perällä. Ja nyt hän on sillä perkele. Kolme ystävystä ja selvästikin kolme parantumatonta poliisia. Puliukkoja. Kolme pientä Erinystä. Nyt kaikki on sillä, mikä on Erinys? Hää? Koska ilmeisesti tiedätte jo kaiken aiheesta, annan teidän jokaisen kertoa minulle yhden pääväreistä. Jee, tehkää se. Amber. No, punainen. Charlotte. Keltainen. Ja Lee. En minä tiedä, valkoinen. Miten tämä kiinalainen tyttö ei osaa vastata helppoon kysymykseen? Yksi ja puoli vastausta oikein kolmesta. Meillä riittää vielä töitä. Pääväröjä on kolme, ne ovat syanin sininen, keltainen ja magentan punainen. Ai onko ne niinku niin tolleen oikein sävyttäin? Kun näitä värejä yhdistää eri tavalla, voidaan luoda kaikki olemassa olevat värit. Sitä periaatetta käyttäen pyydetään suorittamaan ensimmäisen harjoituksen täyttämällä väriympyrän. Okei. Siis mitä olet? Siis onks toi Armin? Hänkö on saanut uuden ulkoasun? No se ei oo edes paha, mutta se näyttää niinku 5 vuotta nuoremmalta. Okei. Älkää näyttäkö noin kauhistuneelta, se on erittäin viihdyttävää pienneet. Patrick jatkaa tehtävän selittämistä. Harjoitus vaikuttaa aika yksinkertaiselta. Meidän on laitettava värit ympyrään oikeassa järjestyksessä. Ainakin ymmärsin niin. Teoriassa se kuulostaa helpolta, mutta käytännössä. Vilkaisen taas Kapusinia. Hän tietää nämä värit erittäin hyvin, joten minä kopioin häneltä. Hän on aloittanut väriympärän täyttämisen ja vaikuttaa keskittyneeltä. Minunkin pitäisi ehkä aloittaa. Saanko mä niinku oikeasti tehdä sen? Niinku for real. Oh my god. Ja ihan tää teemme oli vaikea tehtävä. Teidän tulee yksinkertaisesti sekoittaa kahta pääväriä kerrallaan yhteen eri tavoin saadakseni luotu eri vivahteita väreistä keltaisesta syöniin siniseen, syöniin sinisestä punaiseen sekä punaisesta keltaiseen. Varmistakaa värien annostelu ja kaikki tulee sujumaan hyvin. Väriympyrän tulisi lopulta näyttää tältä. Okei. Okay. Niinku otan tästä screenshotin ihan varmaan. Tässä on aika. Miksi? Voi vitsi. Voi pelottaa. Siis mitä? En mä näe mitään ympyrää. Siis haluan ensin keltaisen. Mitä vittua? Mä ymmärrän. Ai ku valitse väri. Mitä? What? Siis mä en ymmärrä. Mikä tää on? Haluatko ensin punaisen? Siis mitä helvettiä? Oh my god, mä ymmärrän. Pitäis mun valkkaa tästä joku tuo? Niinku mitä? Siis tämä ei tee yhtään järkeä. Onks mä valittaa, että valmis? Hyvä, kun ei antanut minkä näköisiä ohjeita, mitä tätä käytetään. Tai niinku Niin mitä haluut? Oh, jostain syystä minusta tuntuu, etten pärjinnyt kovin hyvin. Niin. Pelkään jo arvosanani puolesta. Hienoa harjoitus on päättynyt. Antakaa minulle väriympyrän, niin saatte tietää seuraavalla tunnilla, miten pärjää sitten. No mä en tiedä, miten se tehdään, joten... Joo. Jatketaan nyt hieman monimutkaisemmilla esimerkkeillä. Mä en edes pystynyt tekemään edellistä, miksi sinä menet monimutkaisempiin juttuihin.
värien käyttötaiteessa ei ole satunnaista. Vaikka mitä hän kertoo, on selvästi osa hänen intohimoaan ja lähes kaikki kuuntelevat hänen jokaista sanansa tarkkaavaisena. Kapusinikin on kuunnellut opettajaa keskittyneesti. Hän tykkää väreistä. Aika hassua, kaikki tämä puhe väreistä ja niiden käytöstä muistuttaa ihan runoja. Tuossa mitä sanoit, ei ole mitään järkeä. On kaunista ajateltu. Katsoin te yllättyneen. Mä sanoin, että kuinka kaunista ajateltu. Ei tarvitse pilkata, jos ole minun vikani, jos et ymmärrä sellaisia vivahteita. Älä viitsiä, olet sarkastinen. Siis tää bitch saa miettiä mitään muuta kuin negatiivisuutta. Ei näin. Mikä täällä on ongelmana, jos saan kysyä? Ei mikään, siis tää muija, siis on ihan hirveä negatiivinen, mä en voi ymmärtää. Yritän selittää naapurille niin, että olen samaa mieltä hänen kanssaan kurssista. Kerkoko luokanne käpösiini, olisi syytä pitää asiaa vain itsellään. Nyt mä nolaan hänet. Minä vain sanoin, että värien yhdistelyjen niin merkitys pisti ajattelemaan runoja. Nyt on silleen perkele, olet erittäin viisas tyttö. Patrick kohottaa kulmakarvojen yllättyneen. Erittäin hyvä havainto. Sitten kutsutaan synestiaksi. Se on ilmiö, jossa aistiärsyke aiheuttaa havainnon toisessa aistissa. Kuten silloin, kun väri tuo mieleen nuotin tai sanan. Okei. Pakko myöntää, että käypäsiin teki minun vaikutuksen. Olisi vaan pitänyt puskea häntä alaspäin. No ei. Hän ei ehkä ole kovin hyvä ystävyyssuhteessa, mutta hän ei todellakaan ole typerä. Hän on typerä, mutta se ei välttämättä ole tyhmä niinku silleen... Niinku, että minä osaan tehdä runoja! Mutta sit se on tyhmä sillä tavalla, että... Ämpär, mä nuolen sun persettä, jos saadat mulle sun jotain muuta juttua. Tunnin päästä tunnista tunteet olin oppinut paljon asioita. Minulla on hieman aikaa ennen seuraavaa tunti, joten olisi kiva jutella Rosan kanssa viikonlopun tapahtumista. Juttelee Rosalian kanssa. Mitä nämä värit tässä tekevät? Mikä tuo nyt on? Okei. No hei, uusi Armin, näytät nuorelta. Tiedän mitä aiot sanoa, olet käynyt shoppailemassa ja näköjään myös kasvojen kohotuksessa tai jossain tuommoisessa. Ihanko totta? Joo, Aleksi onnistui viemään minut vaatekaupoihin niinkään noin 3 kertaa vuodessa. Valitsiko hän taas asusi? Ei. No siltä se näyttääkin. Onnistuin karistamaan hänet kannaltani valitakseni ihan itse. Valitsit hienosti, ne sopivat sinulle tosi hyvin. Pakko sanoa, että pidin edellisistä vaatteista enemmän. Mä tykkään näistä vaatteista enemmän. Kiitos, en halua kehua itseni, mutta niin minustakin. Joo. Mutta mua ahdistaa, kun hänellä uusi naama on. Miksi edes ajattelin tulla tänne? Girl, mä et jää itekään. Hän huomaa minut kohta, se on aivan varma. Nakkia vittuun täältä. Ai, tarvitsisiko jotain? Minä en. Onko siellä uutisia Lysanderista? Miksi sä välität? Mistä hän tiesi, että olen käynyt katsomassa häntä? Olit paikalla onnettomuuden tapahtuessa, joten näin, että tiedät ehkä enemmän. Juu, kävin katsomassa häntä sairaalassa. Olin paikalla sattumalta, kuten kaitakin. Vai aiheutitteko te onnettomuuden? Ajoiko hän Lysanderin päältä? Toisesti hän voi hyvin, oli kamala todistaa sitä hirvittävää onnettomuutta. Okei, se, eiku. Sehän oli siellä kai. En mä muista, mennä eteenpäin. Tilanne näyttää myötätunnon merkkejä. Ilmeisesti kaikki on mahdollista. Hän paranee pikkuhiljaa, mutta se kaikki on niin aika traumatisoivaa. Voin hyvin uskoa. No anteeksi nyt, mutta minulla on näitä. Hän pysyy kuitenkin elleen omana itsenään. Juu. Ei, mutta mikä hänelle oikein tuli? Kenelle? Hänelle? En tiedä yhtäkään niistä jotain pikkuälykkyä. Kapusiini vai? Hänellä on kuitenkin aika hyviä arvosanoja, eikö? No ei mitenkään niin ihmeelliset. Paremmat kuin teillä. Sitten olet tosiaan koskaan pitänyt hänestä. No, kuka nyt olisi? En niin, hän vaikuttaa aina ihan huomionkipältä. Chihuahualt! En olisi uskonut Charlottea noin ilkeäksi. Uskon tietäminen, kenestä he puhuvat. No miten niin, että uskonut? Tuo on niin kuin niin selvä ämmäporukka. Minusta hän on ok. Hän ei ole ilkeä. Toisin kuin sinä. Juu, minäkin pidän hänestä. Niin, koska te olette ilkeitä, että voitte kyykyttää häntä. Hänen ei kuitenkaan pidä alkaa mahtailla tunneilla tuolla tavalla. Se on naurettavaa. No voi herra jumala. Juu. Jos Käpösiin kuulisi tämän, hän ymmärtäisi, että hänen kannattaa juosta ämpärin perässä. No, sillä tavalla hän on tyhmä. Onks kellä edes ketään? Ei ole. Minä pois. Minä luo kohdalliseen bie. Jos ei tietenkään ole ketään, koska Rosali on aina jossain ihmeellisessä piilossa, kuten ei ainakaan luokkahuoneessa oppilaskauden huoneessa on Milji, tiedän, että se on järjetöntä, mutta en voi sille mitään. Mille? Kenen sä puhut? Sinun täytyy vain ajatella jotain muuta. Et sanokaan, että ajatelisin sitä joka sekunti, mutta sitä on vain kestänyt niin kauan. Oho, vaikuttaa siltä, että se on paikalla erittäin henkilökohtaisen keskustelun aikaan, joten kaatakaa te. En tiennytkään, että te ovat näin läheisiä. Ande, etsikö jotakuta? Juu, oletko nähnyt Rosalie? En usko. En minäkään pahoittelen, he selvästi odottavat, että poistun paikalta. Tällaisiakö ystäviä me olemme? Tämän takia me ollaan bestiksi. Aistakaa kukanen! Minä menen etsimään Rosaliaan, joka oikeasti ajattelee minua.
En tiedä miksi olisi täällä, mutta kävimme täällä kuitenkin. Näyttää siltä, että kästiällä kentät kinastelevat. Mitä hemmettiä nyt taas? Eikö ole ensimmäinen kerta heitä, ei ole luotu tulemaan toimeen? Mitä täällä tapahtuu? Ei mitään ihmeellistä. En voi sille mitään, jos kaverisi pelkää minua vieläkin. Viimeisen kerran minä en pelkää sinua, että olet tosissaan, olette todella naurettavia. Ihan kuin kaksi sutta, jotka kamppailevat alfa-uruksen tittelistä. Nimittäin minusta. Ihan vain tiedoksi, että voitte kyllä jutella normaalistikin. Tuo on aika imärtelevaa. Niinpä. Kuos sopii meihin hyvin. What? Ahaa, okei. Okei, ei, mutta olet ihan sekaisin. Minä verrataan teitä eläimiin, joten ilahdutte asiasta. Tyttö kuule. Ne on poikia. Niitä ei voi ymmärtää. Ainakaan sinä, et pidä minua lapsena. Hänen olisi pitänyt sanoa noin. Kappas, kuka etsii hyväksyntää? No hänen syytäkin on etsiä minulta. En etsi hyväksyntää se, mitä meidän välillämme on, ei koske sinua. Öikää. Ai niinkö, mitä sinä tuo tarkoittaa, G.I. Joe, kerro lisää. Olemme tunteneet jo pitkään ja olemme kavereita. Ei hän hakenut hyväksyntääni. Puhuin tiukkaan äänensävyyn, enkä edes punastu tällä kertaa. Se ei kuitenkaan vaikuttanut kästieliin. Selität vähän liikaa puhaksesi totta. Voi jumalauta. Jätä hänet jo rauhaan, okei, asia ei kuulu sinulle. Te muodostaisitte kyllä täydellisen pariskunnan molemmat toinen toistaan kypsempiä. Minä olen kypsä. Paraskin puhuja. Keskustelu kääntyy taas riidaksi. Minä menen pois. Parempi tehdä terhisemään keskenään. Pelkän, että jäämme vielä kiinni. Niin, ihan kauheat. Mitä sinä täällä teet aivan yksin, niin kuin Rosalia, tämä on viimeinen paikka, mistä mä olisin aloittanut sun olevan? Minun täytyy miettiä, mutta voit tietenkin jäädä. Mietitkö Lysanderia? Onko se yllättävää? No siis, yllättyneitä nolla. Tiedän, että jos ole minun vikani, mutta en voi estää itseni tuntemasta syyllisyyttä, niin normaalia ihmiskäyttäytymistä, joilla on tunteet. Hän oli hukassa ja tarvitsi minua, ja minä tuotin hänelle pettymyksen. Lopetitko jo? Miksi sä kysyt noin? Mitä helvettiä? Hyi. Et sinä tuottanut hänelle pettymystä, sinä kerroit hänelle totuuden. Ja hän ilmeisesti ymmärsi näin teidän halavan toisina lauantaina. Tietenkin hän ymmärsi, kyseessä on kuitenkin Lysander. Mutta en ollut ymmärtänyt, kuinka paljon merkitsin hänelle aiemmin. Voi ei! Tai no ehkä olin aistinut asian. Tytöt aina tietävät tällaiset asiat. En olisi niin varma asiasta, kuule. Jos minulla olisi ollut intuitiota, ei minulla olisi ehkä mennyt niin pitkään toimia tunteideni eteen. Mutta en kuitenkaan tiennyt, että kyseessä ei ollut vain pieni ihastus, mitä helvettiä. Hänellä oli todellisia tunteita minua kohtaan. Oh my freaking god! Minä varmasti satuttiin häntä. No siis, jos ei vastaa toisen tunteeseen, niin totta kai se sattuu, mutta ei se nyt ole silleen, minä olen paha ihminen, joten minä satutan sinua. Älä enää mieti asiaa, että tuntea syyllisyyttä siitä, että rakastuit liihin. Niin, mutta... Hän oli jo päässyt asian yli, ainakin olin ymmärtänyt niin. Menetettyä muistensa hän on palannut siihen hetkeen, kun hänen sydämensä oli särkynyt. No, se on paska juttu, mutta silleen et voi mitään. Hänen pitää vain hyväksyä asia. Jos hän vain voisi saada muistin takaisin, en tiedä mitä sanoa. Toivomme kaikki samaa. Joskus pelkän, ettei saa tule koskaan tapahtumaan, joiden onnetu, mutta hän oli niin pääpilvissä. Kuinka monta kertaa etsimme sitä pahuksena muistivihkoakin? Jäh, petyn paikallani. No, täytyy kai mennä äidinkielen tunnille, ehkä se vie tuksin muualle. Minä tulen myös puun hiljaisen äänellä, mutta hän ei huomaa mitään. Muistivihko. Se, johon Lysander kirjoitti laulua ja sanoi. Jotkut liittyvät arvosti hänen muistamiseen ja hänen elämänsä tapahtumiin. Jos hän lukee vihan läpi, ehkä se on juuri se, mitä tarvitaan hänen muistamisen palauttamiseksi. En tiedä, tuleeko se toimimaan, mutta aina kannattaa yrittää. Ensin täytyy vain löytää se. No niin, mietitäänpäs. Ehkä käsitellä tietää, missä se voisi olla. Hän on ainakin ainut, joka voi tietää, mistä kannattaa etsiä. No mutta, se, että me kysymme käsitellä, tietääkö hän, missä Lysnerin muistivihko on ensi jakson tapahtumia, koska ei nyt vitsi. Palaa 5 vuotta putkeen. Joten kiitos sinulle, kun katsoit. Nähdään taas ensi videon parissa. Siihen asti, moi moi!